On aamu. Mä puin tämän mekon tänään päälle. Taitaa olla aamu. Mä voisin mennä aamupalalle. Naapuri varmaan heräs kans. Mä veikkaan, että naapuri on hereillä. Mä menen nyt aamupalalle. Mä kaadan muroja. Mä otan vaikka tämmösen. Vois mennä tänään moikkaamaan uutta naapuria. Au. Sairas. Okei, en mä jaksa kuvata. En jaksa enää syödä. Noin, oho. Laitan nää tänne takas. Mä voisin mennä aamupalalle. Se katsoo varmaan jotain videota. Se kuuluu tänne saakka, aika outoa. Mä menen katsoo jotain elokuvaa Tietsikalta. Tai en mä jaksa. Mä menen vaikka katsoa, että onko se uusi naapuri jo. Siis mähän on uusi naapuri. Niin, että voisiko se olla mun kaveri? Koska mä menen vaikka pyytää sitä. Joo, mä menen pyytää sitä. Teemme sitten käymme. Mä menen katsoa mun... Siis soita mun kaverille. Tai emme sittenkään soita. Mä menen sinne naapurille pyytämään. Moi. Moi. Haluaisitko sä olla mun kaveri? No, voin mä olla. Okei, voinko mä tulla vaikka teille? No, kyllä sä voit. Okei. Mä oon ihan uusi naapuri. Joo, mä muutin vasta äsken. Mä muutin yöllä. Mäkin muutin. Aika yöllä. Niin, tässä on tää mun kämppä. Okei, se on aika kiva. Kiitti. No, mitä tehdään? No, tehdään vaiks... No, mäkä tiedä. No, katsotaanks... Onks sulla tietokonetta? On. Katsotaanks joku leffa vaikka sieltä? No, oota hetki, mä käyn hakea sen. Katsotaan tässä ihan. Okei, mulla on tässä Mä tämä haen mun sohvan. pöytä. No, okei. Hae vaan. Noin. Se on ihan hyvä. No, Ai. Sori. Mä tehdään siis sitä. Aika hyvä leffa. Niin just. Oho. Mikä sun nimi on? Mä tulin teille, mutta sitten me ei edes tiedetä toisemme nimiä. Niinpä. Mäkin vähän niin. Me kysyttiin vasta äsken oikein. Joo.
Mun nimi on Roosa. Ai, Maada. Aika hieno nimi. Kiitti. Sullakin on tosi hieno nimi. No, miksi sä muutit tänne? No koska mä katsoin, että olisiko tää hyvä asunto mulle ja sitten selvisi, että mun mielestä se oli aika kaunis paikka. Minkä ikäinen sä oot? 18? No, mä oon 19, mutta eikö se haittaa? No ei. Mä karkasin itse asiassa kotoa. Karkasitko? Joo. Mä muutin omaan kotiin, koska mä olin niin iso, että mä sain muuttaa. Mä muutin jo oikeastaan... No, mä lähdin muuttamaan. Mä täytin eilen jo 19, mutta siis mä... Kun sä muutit, kun sä olit 18, koska me ollaan jo silloin täysi-ikäisiä ja me päästään. Niin, mutta mä täytin... Tai siis mä en muuttanut, vaan karkasin. Okei. Niin. Mä täytin tänään Onpas mua väsyttää. Mitäs sua nyt noin paljon väsyttää? En tiedä. Niin muakin. Voinko mä tulla teille yöksi? No, joo. Mä riisun mun velkoon kotona. Okei. Et sä näe mun takapuolta. Mun peppua. Just. Mutta niin. Mut joo. Ja mennä nyt. Halo? Rosa? Rosa? Mitä? Sä nukahdit. Ai, joo. Joo, mua väsyttää ihan sikana. Mä menen nyt nukkumaan. Missä mä nukun? No oota hetki. No voi kana. Sohvalla. Tuossa mun sohvalla. No niin. Mä voin siirtää sen. Noin. Mä katon yöllä sitten varmaan jonkun kauhuleffan siitä tietokoneesta. Ai niin, kun siinä on salasana. Ei siinä ole salasanaa. Eikö? Ei. Joku työntää mua. Ai jaa. Joo. Että sillä tavalla. Joo. Nyt menoks. Ja sanoi Annie Lennox. Ai, joo, mut nyt. Ja mä menen nyt nukkumaan. Hyvää syötä. Kryvää myötä. Pusmaani. Sitten nukun seisaalteen. Siitä vaan. Nyt kryvää myötässä riton mö.